No, pidetäänpäs nyt liveä tässä vähän aikaa, kun... Kun tässä on aikaa rupatella. Sitten käyn kyllä pikkukävelyllä edes vartin happihyppely, niin... Joo. Autollakaan en ole ajanut varmaan viikkoa. Mutta en taida tänään kyllä lähteä mihinkään ajelemaan. Mites siellä menee ihmisillä? Mä en ole ostanut ensimmäistäkään joululahjaa. Kai sitä kohta pitäisi alkaa vähän... Ai niin. Minä en oikein usko, että sulla koukkua sillä on. Äkkiä sä hakisit kaupasta virkkuu, koukun ja lankaa. Virkkaaminen on ehkä helpompaa. Siinä on, sun pitää hallita vain yhtä koukkua. Ei kuulu lapasenteen pois sulle. Mulla on villasukkia niin paljon ja mun pojat ei oikein käytä villasukkia, kun ne on semmosia kuumakalleja. Ja tyttö osaa tehdä itekin kyllä. Mutta poitsu tarttee lapaset. Joo, selvä. Mutta kyllä sitä, jos siellä on monta päivää hotellissa jumissa, niin alkaa olla koukut jo kuumana. Jos ei ole muuta tekemistä. Mulla on kyllä tämä villalankojen pölistely alkaa aina yskittää, että katsotaan miten nyt käy. Nyt meidän pitää kyllä laittaa kynttilä palaamaan. Eihän tästä muuten tuu mitään. Laitoin heti 2 kappaletta sinne. Joo.
Mulla oli äsken keittiössä 15 astetta lämmintä. Se oli ihan vahinko, kun mä muistan, mä taisin vähän tuulettaa siellä, niin sitten mä sammutin sen patterin, niin siis se oli kiinni sitten ihan. Mä en muistanut laittaa sitä takas päälle. Mutta ei täällä kylmä oo. Se oli vaan keittiössä, oli se 15 astetta. Kaippa nämä muut patterit on sitten käynyt kuumempana. Oli kyllä ihana takka jollakin semmonen, just lasiovellinen, pieni. Semmonen, siis semmonen, mikä se on, kevyt takka. En mä tiedä mitä eroa on kevyt takalla ja kaminalla, mutta siis semmonen kaminan näköinen se oli kyllä. Semmonen pitäis kyllä saada. Se olisi ihana, jos siinä olisi päällä semmoinen taso, niin 12 oli meillä. Aamulla oli 15, tai aamulla 10 aikaa varmaan. Meillä on tässä, mä en tiedä, järven läheisyyskö se on vai tehas lämmittää, mutta meillä on aina. No, 5 astetta enemmän kuin tuolla Liimattalassa. Ai niin, ja mä en ole vieläkään etsinyt sitä hitsin kaukosäädintä tuohon ilmalämpöpumppuun. Mä etin sitä silloin joskus aikaisemmin kesän jälkeen. En oo sitä kyllä tiedä mihinkä se on joutunut. Pitäis kyllä etsiä joo. Mutta en nyt jaksa. Sit se taas unohtuu. Olisiko jääkaapissa? Mitä? Lasku aika kaukosäädin. Ei, kai se nyt jääkaapissa on sen tässä.
Se alkoi yskittää. Mä oon miettinyt sitä ASMR-hommaa, että minkä takia se on niinku, kun jotkut monilla se liittyy joihinkin semmoisiin ääniin. Niin kuin esimerkiksi tämmöinen puikkojen kilisittely tai joku esimerkiksi kirjoittaa paperille tai lukee kirjoja ja siitä kuuluu se ääni. Mä luulen, että se on tullut joskus pienenä. Pienenä, kun oot alkanut nukkumaan tai sut on laitettu päiväunille tai yöunille, niin se on siinä, sä oot ollut nukahtamassa ja sitten kuuluu vaan jotain hiljaisia ääniä, että jotkut kuiskailee tai puhuu hiljaa tai lukee lehteä tai jotain semmoista hiljaista toimintaa. Niin siinä on joku varmaan semmonen. Siinä on vähän niinku semmonen, se tuntuu mukavalta ja sehän monilla ihmisillä vaikuttaa siihen, että ne nukahtaa esimerkiksi helpommin. Tai sitten tulee just niinku mulla tulee siitä kuiskailusta, niin tulee semmoista niinku oikeesti niinku kylmiä väreitä selkään. Se on vähän erilainen. Mutta sitten taas mä voisin kuvitella, että niinku olisi ihana nukahtaa joku tämmöiseen puikkojen kilisyttämiseen. No, sehän riippuu, onko sulla ollut äiti semmoinen, joka tekee käsitöitä, kilisyttänyt puikkoja. Niin. Mutta ei kaikki ymmärrä semmosenkaan päälle ollenkaan. Että ei se kaikkiin vaikuta samat asiat samalla tavalla. Onhan se, jos ajattelee noita kaikkia fetissejäkin, niin mitenköhän nekin syntyy, että on kyllä niin kummallisia fetissejä olemassa, että mutta kai sekin syntyy joskus silloin pienenä, ne kaikki. Hei, mä tein jo liikaa. Miten tää näyttää leveämmältä? Voi Hannina. No ei se olekaan, se vaan näytti. Ei mene langat solmumaan, vaan katso, että se on leveämpi kuin tää toinen, mutta ei se olekaan, se vaan näytti. Nyt mä taisin tehdä yhden kerroksen liikaa, mutta tai sitten en. Ei se kato meillä on niin nöpönukaa. Sitä kukaan huomaa, onko toisessa yksi kerros enemmän kuin toisessa. Mä teen yleensä, jos mä villasukkia teen, niin en mä tee koskaan niistä prikulleen samanlaisia. Eihän sun jalatkaan ole samanlaiset, oikea ja vasen, niin keskimmäistä puhumattakaan, niin miksi niiden sukkien pitäisi olla samanlaiset?
Kyllä mulla sillai on, että väritys täsmää, mutta ei tota. Muuten niissä voi olla pikkueroja. Paitsi jos on raitasukat, no sitten ne pitää olla samanlaiset. Jos on tasaraidat. Koska siinä on semmoinen rytmi. Ei innosta, kyllä yksin kävely ei kyllä innosta. Onhan se kuu olisi noussut. Olisi edes jotain katsottavaa siellä. Mä kyllä huomaan sen, että mä en osaa olla yksin kanssa. Siis osaan, mutta niin kuin monta päivää putkeen itsekseen, niin ei se ole hääviä kyllä. Mullakin siis kuitenkin kasvoin isossa perheessä, että meitä oli neljä sisarusta, niin ei ole tarvinnut paljon yksi olla kyllä. Se on masentavaa olla yksi. Liian paljon. Niin. Kyllähän sitä joskus on ihan kiva mennä. Ja varsinkin kun pääsee metsään, mutta kun mua ei innosta tässä ei jos asuisi tuolla kaupungilla, niin sekin voisi olla mielenkiintoisempaa, että voi katella näyteikkunoita ja joskus joku ihminen tulee vastaankin ja no kyllä tässäkin saattaa tulla, mutta vähemmän. Mutta mä oon semmonen metsäihminen, mä en tykkää yhtään kävellä tuossa autotietä pitkin. Siis pyörätietä autotien vieressä. Mä en tykkää sitä metelistä ja niin, ja rekassa se on varmaan eri asia, kun siinä kuitenkin keskittyy siihen ajamiseenkin ja näin. Niin ja voi kuunnella musiikkia siinä ja näin, mutta joo, kyllä se on aika pitkä aika. Ja niin, eikä voi kuitenkaan varmaan ottaa sillä ihan rennosti, että ei tiedä milloin on rekka korjattu ja joutuu sitten lähtemään, että semmoinen odottelu on kyllä vähän mälsää. Niin, maisema vaihtuu, totta. Mäkin tykkään kyllä ajella sillä, että mä lauleskelen aina siinä samalla. Ja sillain, no nyt ei ole tarvinnut ajella sinne Liimattalaan päin, mutta
Meidän pitäisi kyllä tehdä teetä. En, miksi? Miksi estäisin? Ei mitään syytä moiseen. Mutta nyt mennään tekemään teetä. Tuli semmonen mieliteko. Aloitetaanpas. Katsokaa mun rehuja. Siinä on banaani, josta voi tulla ongelma jossakin vaiheessa, koska sitähän ei voi leikata, kun se on tämmöinen ruohovartiseksi sanotaan. Sen kasvupiste on täällä ylhäällä. Jos sä leikkaat, niin se on varmaankin sitten pilalla. Mutta ongelmahan tässä on, että tämähän kasvaa vaan ylöspäin koko ajan. Että tämä pitäisi vie pois, se on se mun vanha tomaatti. Tässäkin on hassu, katsokaapas, kun tämä on, molemmat taitaa olla kumpikaan tämä nyt oli, mandariini vai sitruuna. Niin kuitenkin, niin nämä on samaan aikaan laitettu kasvamaan. Ja on leikellyt niitä välillä, että mä oon yrittänyt se kasvaisi vähän tuuheutta, kun tämä haluaisi kasvaa koko ajan ylöspäin. Ja tämä taas on ihan erilainen. Hassua. Ne oli pihalla, niin ne koko kesä, niin ne kasvoi siellä kyllä aika hyvin. Mutta jos sitten on aloe vera on siinä, joka pitäisi kanssa, niille pitäisi tehdä jotain, kun tämä kasvaa näin omituisesti. Tämä kasvoi siis tämä näin, teki tänne varren ja näin. Ja täällä kasvaa jo uusi. En mä tiedä, miksi se kasvaa näin. Ei muilla kasva. Jaa, sullekin tuli tee aika. Tiskatakki pitäs. Pitääpäs laittaa heti nyt tämän laturin, kun tämä virta menee niin nopeasti. Tuleeko se, maksetaanko sulle sitten, kun on rekka siellä korjauksessa, vai onko se sun omaa? Eikö se tule kalliiksi olla siellä hotellissakin ja syödä hotelliruokia ja luomu sitruuna, ei luomu kreippi. Nyt me raastetaan näistä kuorta ja me tehdään siitä teetä. Oletteko ikinä tehnyt? Tämä ohje oli siis sellainen, että niin kuin se on vaan sillä hyvä. Paitsi laitetaan tuossa kanat tästä ensin veke.
Sitten raastetaan. Banaanille pitäisi tehdä jotain. Kattokaa mitä ruskeita ne on. Missä ne on? Mä piti tehdä pirtelöä, mutta ei. No hyvä. Sehän on. Se oli aika rasittavaa raastaa näitä, mutta... Mutta niin me nyt yritetään tehdä. Nää on pestyjä molemmat. On. Raastavaa touhua kyllä. Mä teen. Mä jätän sen hautumaan. Itse nyt mä en muista, pitikö näitä keittää vai hauduttaa vaan. Tähän mä tälle sitruunalle teen sitten. No sitruunahan varmaan voi. Voihan sen mehu varmaan saada sinne teehen myöskin. Mutta mitäs kreipille? Niin. Tää on hankala, kun tää menee tälleen. Joo, mä leikkaan sen viippaleeksi ja sitten mä laitan sen myöskin sinne hautumaan. Olisiko se? Joo. Sovitaan näin. Sitten tämä palleroinen. No käyppäs respassa. Respasta, kun sitä teetä saakin. Onko se joku pieni hotelli? Onko siellä mitään ravintolaa? Hei, tää on ihan lörtsö koko kreipi. Muuhannen. Thank you.
Mä tarvitsisin kyllä musiikkia. Mutta ei me nyt ehkä laiteta kun. Ai. Mä en jaksa. Okei. Hyvä. Onpa siellä hyvä respa sitten. Kannattaahan sitä sitten respaa käyttää hyväksi. Mä otan vettäkin. Mä teen teetä aina täyden pannuun. Koska mä juon sitä pitkin päivää sitten. Ja huomenna. Tarvi olla koko ajan keittelemässä. Se säilyy kyllä tossa huoneen lämmössä ensin vähän aikaa, sitten mä olen jääkaappi sen lopuksi. Joo, täältä se on vähän lörtsy. Ai! Tämä on vähän hankala, mutta on tämmönen venkola. Joo, tää on aika työlästä kyllä. Raastaa näitä. Raastoin sitruunaa ja nyt kreippiä. Koska mä teen teetä ja vähän peukalokin melkein. Tässähän on kuoressa on kaikista eniten vitamiineja ja kaikkia hyviä aineita. Antibakteerisia ja muita näin pöpöaikana. Ja kaikkea mahdollista. Mutta kun ei tästä nyt meinaa tulla enää mitään, kun tää on tämmönen vammanen. Kato nyt, se menee vaan tolleen rullalle koko nahka. Jos mä silppuun tän puukolla tän lopun. Pitäisikö maistaa? Greippi on kyllä niin paha oikeasti. Ja verikreippikin oli tosi paha. Mä ostinkin näin vaan ihan sen takia, että mä teen tuosta kuoresta teetä. No se voi olla. Totta.
Se on kyllä ihan kaiken vanha. Niitäkään ei voi hioa sitten enää, kun ne on tylsistynyt, niin vai voiko? Itse asiassa tää on aika makeeta. Joo, itse asiassa se oli pahemman makuinen se verikreippi, minkä mä silloin ostin. Tää on aika makea. Hei, täällä olisi siemeniäkin, mutta ei me nyt aleta kreippiä kasvattelemaan. Eikä nää halua palat irrota toisistaan. Uusi kaupasta. Jaha. Mitäs me tehdään tälle vanhalle sitten? Joku on tainnut tehdä lampun varjostimenkin joskus tommosesta. Eikö se ole terästä? Eikö terästä kierrätetä? Metallin keräyksehän se menisi. Milloin olette viimeksi? Oon mä nähnyt, kun joku on tehnyt jonkun lampun siitä. Liikaa siemeniä. Kuppi kuumaa. Joo, okei. Okay. Mulla ei ole vielä edes kiehuttua vesi ja sitten näitä pitää hauduttaa aika kauan. Mitäs teitä sulla on? Joulustressi, mikä se semmonen on? Mä en oo vielä ikinä tutustunut sellaiseen. Ei vaan se. Ainoa, joka mulle aiheuttaa joulustressiä, on mun tyttö. Terveisiä vaan, Jasmine. Koska se haluaa lahjoja. Niin se aiheuttaa joulustressiä. Ja se on siis 25 V.
Muista varmaan teelusikallinen per kuppi. Niin, jouluksi kotiin, se olisi ensimmäinen nainen ai sun koko elämässä ikinä. Ei, mitään stressiä. Mitään stressiä siinä pitäisi olla. Se vähän riippuu, mitä se joulu tarkoittaa itse kullekin. Kyllä meillä on pääasiassa on on se hyvä ruoka ja yhdessäolo ja pelaaminen ja vähän suklaata ja vähän jotain pientä ja näin paljon tuli näitä. Nyt me kuivatetaan nämä, niin tuota saadaan myöhemminkin tehtyä teetä muutaman kerran. Sitä paitsi oikea jouluaattohan on huomenna. Silloin kun me kaikki Suomen pakanat vietettiin sitä juhlaa, että kun valo voittaa pimeyden. Silloin kun me kaikki oltiin pakanoita ennen kuin kristinusko tuli tänne. Me juhlittiin tämmöisiä luonnon kiertokulkuun liittyviä asioita. Ja eikö se 21. päivä ole se seisauspäivä? Katsokaa. Kyllä ne itää, mutta tuota, se, että tuleeko ne pysymään pystyssä, niin se voi olla kyllä huono. Nämä on nimittäin semmoisia, että näissä on yksi pitkä juuri, niin tota, nämä ei ehkä ole. Vehnäjyvät pysyisi paremmin. Siinä on tota monta pientä juurta, mutta suomalaiset on ollut pakanoita kaikki. Silloin ennen, joskus ennen muinoin. Niin kuin intianetkin on pakanoita. Mutta eihän me sanota intianeja pakanoiksi.
Niin, ja nyt on internet ja ne kuulostaa hienommalta asialta. Siis luonnon kanssa. Mekin oltiin luonnon kanssa. Sehän on kristinuskon antama, kristinuskoisten antama nimitys. Vähän tommonen haukkumasana, pakana. Mut me ei oltu mitään pakana, että me oltiin luonnon uskonto. Koska me elettiin luonnon ehdoilla. Ja kylläpäs ihmisten pitäisi nykyäänkin elää luonnon ehdoilla. Mutta niin. Otetaanpas nämä isommat riekaleet tästä. Ne ei kuivu niin hyvin. Pitäis mä tulla sitruunalle. Mun piti pilkkoa se, nyt mä jo unohdin. Tässä pakana tämä tällä unohtuu, mitä on tekemässä. Mitenkäs sinä teet teetä? Tai siis niinku, mitä sä laitat teehen? Eikö meillä ole, meillä ainakin on pienenä laitettiin aina maitoa. Maitoa teehen, mutta joissakin maissahan ne laittaa sitruunamehua ja hunajaa. Kuulostaa paremmalta se, että sulla on luonnon uskonto, vai se, että sä oot pakana? Ja mä pesen näitä hitsiltä. Sen näkee. Mä en osaa tehdä asioita, jos joku on katsomassa. Mä menee ajatukset ihan sekaisin. Vaikka toisaalta se on nimenomaan kiva, että siellä on joku katsomassa. Leffasuositusta. Ootko kattonut semmoseen sarjan, kun oliko se Black Mirror? Siinä on hyviä juttuja. Luonnon uskonto. Niin, kyllä se kuulostaa paremmalta, vaikka se on sama asia. Meillähän on moni asia, moni asiahan meille on jäänyt tästä luonnon uskonnosta, niin kuin ei ole tuhmaa, se on vähän tämmöistä tulevaisuuden teknologioita. Vähän skifiä, mutta ei liian skifiä. Periaatteessa monet niistä on jo olemassa. Esimerkiksi
robottiampiaiset. Ja se on niinku... se ei ole elokuva. Tai siis se on elokuva, se on niinku elokuva, mutta se on silti semmoinen niinku sarja. Mutta ne jutut ei liity niinku toisiinsa. Se on aina uusi juttu. Joo, mäkään en juo mustaa teetä. Mä en ole vihreätä teitäkään juonut aikoihin. Mutta mä juon esimerkiksi rooibosta. Sitä on eri makuja. Se on afrikkalaisen rooibospensaan lehti, niin kuin mä vasta luin. Missä se luki? Jossakin se luki. Rooibospensas kasvaa Afrikassa. No, ja sitten kaiken maailman yrttiteitä mä join. Juon. En ole näitä marjateitä juon paljon. Tähän ei voi laittaakaan maitoa, se juoksi. Sitten mulla on laventelia ja kanervaa kerännyt itse ja kaiken maailman juttuja kerännyt. Mutta tuossa nuo pari oli kaupasta. No on laventelitkin kaupasta ja kamomillat ja... Minttua mulla omasta takaa. Minttu tee on kyllä hyvä. Sitten voi tehdä teetä niin kuin kaikista noista normimausteista esimerkiksi. Mulla on tuommoista vähän ikivanhaa neilikkaa esimerkiksi, niin nyt mä oon laittanut, jos mä voin tehdä teetä esimerkiksi neilikkaa, kardemummaa, kanelia, inkivääriä. Näitä samoja mausteitahan on glögissäkin. Siitä tulee varsin joulunen tuoksu. Eli periaatteessa kaikista mausteista voi tehdä teetä. Jos se on tämmöistä esimerkiksi inkiväärin jauhettuna, niin sitä pitää keittää 10 minuuttia, että se irtoaa siitä kunnolla. Mutta jos sulla on tuoretta inkivääriä, niin sitten se haudutetaan. Sitä ei keitetä. No sama toimii kaikkiin muihinkin, että jos on tuommoista kuivaa jauhetta, niin keitetään sitä. Mutta jos on tuommoisia tämmöistä vihreätä kuivattua yrttiä, niin silloin haudutus riittää. Niitä ei pidä keittää, niistä haihtuu sitten hyvät aineet. Mutta joo. Ihan hyvin kuivu tämä kuorirouhe on kuitenkin aika kuivaa, niin ihan hyvin kuivu viimeksi tässä ihan lautasella. Vähän levitellään sitä tuonne reunalle. Olisi mulla kasvikuivurikin, mutta en ole vitellyt. Mä en pientä määrää sinne laittaa. Nyt joo, nyt se pitää hautua. Tarkeniskohan näillä housuilla mennä ulos? Mä en jaksa taas tämän takia ruveta vaatteita vaihtelemaan. On sillä varmaan 15 astetta. Mä
aion nyt pätkästä tämän vähäksi aikaa, koska virtaakin on noin vähän ja turha ottaa teitä pihalle mukaan, koska siellä on pimeitä. Mutta voikin olla tämä kohta pien toisen liven, koska mulla on tylsää oikeasti. Mutta nyt mä käyn kävelyllä vähintään vartti. Ehkä vähän pitempäänkin, jos mä jaksan.